Sori, mä en halua häiritä, mutta mä oon etsinyt tuota kirjaa joka paikasta. Mäkin etsin tätä aika pitkään. Sitten mä löysin tää jostain small business nettikaupasta. Siis mä en ihmettele yhtään. Mä en oo ikinä nähnyt, että kukaan lukis tota. Tai et mä en oo ennen jutellut kenenkään kaatosta kirjasta. No en mäkään. Mä oon ihan kohta lukenut tänne. Jos sä haluat, niin sä voit kyllä salaa lainata tätä. Sä oot mulle tosi tärkeä. Niin säkin mulle. Hei, tiedäthän sä, että sä oot tosi tärkeä mulle. Joo.